vaan silleen, että pitää seistä täällä. Ei saa koskaan. Tää tota turvan vauhti ajot. No te kumoat aika nopeasti. No tehän on sitten molemmat tänne. Eikö ne ole kumäntä se puolikalle? Molemmat on ostin jotain. Mitäs? Kuka lähettää? Miehet on käynyt Kuusa ja... Miehet on käynyt Kuusa ja tehnyt vaikka minkälaista, mutta... Kimmo! Tää oli katossa... Kimmo kali... Kimmo! Tää oli katossa semmonen urpotesti. Mulla on pakko nähdä tuo virus. We have winner. Miltä nyt tuntuu? Voittaako Seinäjoen vauhtiajot? Kyllä. Kyllä, kyllä. Joo. Vähän kun pitää vielä aamulla harjoitella, niin sitten huomenna sinne. Joo. Huh. Mä onneksi kaatunut. Hyvä. Siinä ei oikein paljon voi mitään tehdä. Oikeesti kataa. Kata mitä? Ne on kyllä aika... Näitä. Siis niinku... Täytyy sanoa, että melko ideologiset on. Miksi mulla on?